Moikka. Moikka vankila. Reindal? Ennen kuin mä lähden, mä haluan kysyä. Miksi sä heitit meidät tänne? Mä luulin, että se oli hyvä päätös. Mä luulin, että sun vangitseminen parantaisi tätä palvelinta. Mut ei. Ei edes tämmönen vankila pidä sua jumissa. No, nyt mä lähden täältä. Niin mä tiesin, että mä teen. Syvimmät onnitteluni. Ehkä me ei ollakaan niin erilaisia. Why